Roope Salminen, vähän pakitetaan sun elämää kohta 30 vuotta kestänyt elämää taaksepäin, niin poimi sieltä kolme semmoista tärkeitä etappia, jotka on muokannut sua tavalla tai toisella. Toinen semmoinen todella merkittävä muokkaava asia oli niin ehkä yhdistettynä kaikki ne niinku turpaan saannit, jotka, jotka, oli tota, äm, siinä, kun mä olin niinku teiniään ja, ja kaksikymppisyyden välimaastossa. Mä kävin silloin ihan sairaasti koekkuvissa. Mä kävin kaikissa mahdollisissa koekkuvissa, mihin mä vaan ikinä pääsin. Ja muutamissa niissä mä pääsin hirveän lähelle. Mä olin muun muassa elokuu elokuvaan, niin, niin tota, mikä silloin tehtiin, niin miespääosa muistan, kun, kun tota, siinä mietittiin niin kuin kahden tai kolmen vaihtoehdon välillä. Ja, ja sitten mä en saanut sitä, ja se oli ihan hirveä. Sitten mä, sit mä tota, samana keväänä hain, teakkiin niin se ohjaaja oli vielä sanonut mulle, että sä oot niin hyvä näyttelijä, että varmasti pääset teakkiin. Ja mä en päässyt sinnekään. Ää, ja ja tota, se, oli niinku, se oli tärkeää saada turpaa siinä vaiheessa, koska mä olin todella varma siitä, että mä oon sukupolveni ylivoimaisesti lahjakkain näyttelijä ja, ja, tota, mm -hmm. ja, ja tuleva Martti Suosala ja legenda. Ja sitten mä niinku tajusin, että en mä välttämättä itse asiassa olekaan. itse asiassa mä olin aika hankala, mun, oli vähän vaikea tehdä töitä, koska mulle ei kelvannut mitkään muut kuin pääroolit. Ja, ja, tota, ja sitten mä niinku en, en ihan hirveästi miettinyt vastanäyttelijöitä, mä mietin vaan, että miltä mä itse näytän, missä kulmassa mä oon yleisöön, koska vasen puoli mun kasvoista on paremman näköinen kuin oikea puoli. Eli se oli aika kusipää. Mä olin, mä olin, todella kusipää kyllä, joo, ja, ja, niinku, ja aika varma itsestäni, niin se oli hirveän tärkeetä, että mä en silloin saanut niitä rooleja ja mä en silloin päässyt sinne kouluun, koska mä en todellakaan istuisi tässä, mä en todellakaan arvostaisi varmastikaan niin kuin mun kollegoita niin paljon kuin mä arvostan niitä nyt ja, ja tota, en, en, niin kuin, en ymmärtäisi yhteistyön voimaa, eli Äh, onneksi en, Nöyryyttä en... tuli aika lailla. No joo, joo, en mä vieläkään varmasti maailman nöyrin ihminen ole, mutta, mutta, tota, mutta uskokaa mua, että tämä voisi olla vielä paljon pahempaakin. Ja, ja, nyt mä ihan, ihan aidosti niinku ymmärrän sen, että mä en, mä en omien, omien ansioideni takia, vaan niinku tiimityön takia ja monest, monen, monen, asian summana. Radio -Sulomia.